Miksi aika tuntuu kiihtyvän iän myötä? On maanantai. Ei mikään erityinen maanantai, vaan juuri sellainen, jota et todennäköisesti muistaisi viikon päästä. Heräät, keität kahvin, avaat puhelimen ihan nopeasti, vastaat pariin viestiin ja tarkistat kalenterin. Päivä alkaa. Ensimmäinen tehtävä. Toinen tehtävä. Kolmas tehtävä. Illalla päätät, että huomenna otat rauhallisemmin. Sitten tapahtuu jotain outoa. Seuraava selkeä muistikuva ei ole tiistailta eikä keskiviikolta. Se on torstailta, kun huomaat kellon olevan 19.40 ja ajattelet, miten tämä viikko on jo tässä. Jos tämä kuulostaa tutulta, et ole yksin. Tämä on yksi yleisimmistä nykyarjen kokemuksista. Tunne siitä, että aika ei enää vain kulu, vaan kiihtyy. Lapsena yksi kesä tuntui pitkältä seikkailulta. Nyt yksi vuosi saattaa tuntua väliajalta. Moni kuittaa tämän lauseella. Se kuuluu ikään. Osittain kyllä, mutta se ei selitä kaikkea. Todellinen vastaus on kiinnostavampi, koska siihen voi myös vaikuttaa. Ihmiselle aika ei ole pelkkä kellon lukema. Aika on kokemus. Ja kokemus syntyy aivoissa eri logiikalla kuin kalenterissa. Kello mittaa sekunteja. Aivot mittaavat muutosta, yllätyksiä, tunnetta, huomiota ja muistijälkiä. Siksi joskus tunti menee hetkessä, mutta jää pitkäksi aikaa mieleen. Ja joskus kokonainen viikko on täynnä tekemistä, mutta siitä ei jää kunnollista muistikuvaa. Ajatellaan 2 viikkoa. Ensimmäinen viikko. Samat reitit, samat rutiinit, samat keskeytykset, samat iltaväsymykset. Kalenteri on täynnä, mutta päivät muistuttavat toisiaan. Toinen viikko. Aikataulu on lähes yhtä kiireinen, mutta mukana on muutama poikkeus. Uusi paikka. Keskustelu, joka jää mieleen. Hetki ilman jatkuvaa ruutua. Yksi kohta, jossa olet oikeasti läsnä. Molemmissa viikoissa on sama määrä tunteja. Silti toinen tuntuu jälkikäteen pidemmältä ja rikkaammalta. Syy on yksinkertainen. Muisti ei tallenna aikaa tasaisesti. Muisti pakkaa toistoa, mutta korostaa poikkeuksia. Jos elämä on täynnä samankaltaisuutta, se litistyy muistissa. Jos elämässä on erottuvia hetkiä, se venyy muistissa. Siksi lause, aika menee nykyään nopeasti, tarkoittaa usein tätä. Viikossa oli liian vähän erottuvia hetkiä. Tähän liittyy ilmiö, jota harva sanoittaa, mutta melkein kaikki kokevat. Hetken aika ja muistin aika eivät ole sama asia. Hetken aika tarkoittaa sitä, miltä minuutit tuntuvat silloin, kun ne tapahtuvat. Muistin aika tarkoittaa sitä, miltä viikko tai kuukausi tuntuu jälkeenpäin. Esimerkiksi odotushuoneessa 5 minuuttia voi tuntua pitkältä, mutta viikon päästä et muista sitä juuri lainkaan.
Hetkessä pitkä, muistissa lyhyt. Toinen esimerkki. Reissu ystävän kanssa. Nauratte, eksytte, löydätte uuden paikan. Hetkessä aika menee nopeasti, mutta myöhemmin kokemus tuntuu pitkältä, koska muistijälkiä on paljon. Hetkessä nopea, muistissa pitkä. Ja nykyarjessa yksi asia syö tätä jatkuvasti. Huomion pirstoutuminen. Keskeytys ei enää näytä keskeytykseltä. Se näyttää normaalilta päivältä. Ilmoitus, viesti, sähköposti, nopea vilkaisu vain, paluu, uusi hälytys. Yksi keskeytys ei tunnu isolta, mutta jos niitä on kymmeniä päivässä, ne muuttavat kokemuksen laatua. Päivästä tulee ohut. Kun kokemus on ohut, muistijälki on ohut. Kun muistijälki on ohut, viikko tuntuu lyhyeltä. Kun viikko tuntuu lyhyeltä, elämä alkaa tuntua siltä, että se juoksee karkuun. Siksi voi olla täysin totta sanoa samaan aikaan. Olin koko päivän kiireinen. Ja en saanut oikein mitään kunnolla tehtyä. Aikuisuuteen liittyy myös toinen kerros. Vastuiden määrä. Kun elämässä on monta roolia yhtä aikaa, päivä kuluu helposti reagointimoodissa. Reagointimoodissa kiireellinen voittaa tärkeän. Nopea voittaa syvän. Uusin voittaa merkityksellisen. Silloin elämä ei tunnu tarinalta, vaan loputtomalta jonolta. Ja jonossa aika harvoin tuntuu elävältä. Mutta jos arjen rakenne pysyy samana, myös ajan kokemus pysyy samana. Tässä on koko jakson tärkein ajatus. Usein emme oikeasti kaipaa lisää tunteja vuorokauteen. Kaipaamme enemmän syvyyttä niihin tunteihin, jotka meillä jo on. Kun päivässä on syvyyttä, se ei tunnu kadonneelta. Kun päivässä on pelkkää läpimenoa, se katoaa nopeasti. Miten ajan kokemusta voi käytännössä hidastaa? Ensimmäisenä, lisää viikkoon suunniteltua uutuutta. Et tarvitse suurta elämänmuutosta. Yksi pieni poikkeus riittää. Toisena, suojaa yksi syvän fokuksen jakso päivään. 25 tai 30 minuutin jakso ilman keskeytyksiä. Yksi asia kerrallaan. Kolmantena, tee iltaisin muistijälki. Kirjoita yksi lause. Mikä hetki jäi mieleen? Neljäntenä, rakenna viikolle rytmi. Kaikki päivät eivät voi olla samanlaisia. Kun viikossa on kaari, aika tuntuu jäsentyneemmältä. Viidentenä, pidä hetki ilman hyötylogiikkaa. Kävely, lukeminen, rauhallinen kahvi, hiljainen hetki. Kuudentena, leikkaa mikrokeskeytyksiä näkyvästi. Niputa ilmoitukset, rajaa viestien tarkistusajat, sulje turhat hälytykset. Seitsemäntenä, huolla hermostoa. Uni ja palautuminen ensin. Huono uni litistää päivän. Jatkuva ylikuormitus poistaa sävyt. Kokeile tätä 7 päivän ajan. Yksi pieni poikkeus joka päivään. Yhden 25 minuutin syvä fokus. Yksi muistijälki iltaisin. Yksi rauhallinen hetki viikossa
ilman optimointia. Usein jo viikossa huomaa 3 muutosta. Ensimmäinen. Viikko ei tunnu yhtä nopeasti kadonneelta. Toinen. Muistat enemmän yksityiskohtia. 3. Tuntuu enemmän siltä, että elät omaa elämääsi, etkä vain reagoi siihen. Aika ei useimmiten karkaa meiltä yhdessä isossa loikassa. Se muuttuu huomaamattomaksi, kun päivistä katoaa kontrasti. Kun palautat kontrastin, palautat myös ajantajun. Silloin kysymys, mihin aika katosi, alkaa vaihtua toiseen. Mitä tästä viikosta jäi oikeasti käteen? Ja se on jo iso muutos. Nyt tiedät enemmän kuin ennen, mutta kysymys kuuluu, mikä on seuraava asia, jota et vielä tiedä? Laita kanava seurantaan.